Joo, tässä taas. No, Koreat käy sijaissotaa sitten Ukrainassa, että Etelä-Korea harkitsee tässä, että se lähettäisi sotilaitaan Ukrainaan sinänsä. Että tässä tapauksessa ne keskustelee, että tiedusteluupseereita ja muita lähetettäisiin siihen, että ne näitä pohjoiskorealaisia vankeja pystyisi kuulustelemaan ja muuta vastaavaa. Ainakin tämä on nyt tapahtumassa. Veikkaanpa, että se lähettää vähän enemmänkin, että hei, pystymään ainakin puhumaan ja näkemään, mitä taktiikoita ne käyttää ja millä tavalla ne taistelee ja muuta tietoa sitten taas tässä vaiheessa. Jos Korean sota rupeaa kuumenemaan tässä vaiheessa, Korean niemimaallakin on vähän lämmintä, että tiedä, että mitä siellä lähtee tapahtumaan. Jos Venäjä käy epätoivoisesti yrittääks Pohjois-Korea jotain, sinänsä tässähän pelätään, että saa Venäjältä asetekniikkaa, ohjuksia ja muita ohjuksia voi parantaa ja muita vastaavaa. Ja tässä nähdään, Pohjois-Korea tuottaa valtavasti nyt ammuksia ja lähettää miehiä nyt Ukrainan sotaan. Eli voi olla, että Etelä-Korea tässä, että se laittaa myös omia sotilaitaan, ne on varmasti ne opastavaa roolia. Mä tiedän, että meneekö ne taistelutehtäviin, ei ole jotain legionalaisia, jotka on liittynyt vapaaehtoisesti taistelemaan Ukrainan puolesta. Mutta voi olla, että Etelä-Koreakin laittaa asetuotantoaan ja ammustuotantoa vähän isompaa vaihdetta silmään tässä vaiheessa. Että katsoo, että minä ainakin katsoisin, että mitä enemmän Ukraina surmaa niitä eteläkorealaisia, tai no siis Koreaan, mitä enemmän Ukraina saa niin kuin Pohjois-Korean joukkoja nurin, sitä enemmän Etelä-Korea hyötyy, kun se joutuu kohtaamaan vähemmän niitä, ainakin tällä tavalla. Mutta tietysti Pohjois-Koreakin voi saada kokemusta sen joukot ja ymmärtää, miten taistella nykyaikaisella taistelukentällä, kuin droneja ja muita vastaavaa. Jos se nyt niin toimii, tietysti voihan se olla vaan, että se käyttää lihahyökkäyksiä näitä pohjoiskorealaisia sotilaita, jotka ainakin tällä hetkellä vähän näyttää ainakin osaa sillä tavalla, että no, ne lähetetään vaan sotaa ja sinne kuolemaan, että se on aika karua tässä vaiheessa se. Mutta Etelä-Korea on nähtävästi, harkitsee ainakin joukkojen lähettämistä, että no, kenties se sitten laittaa ja lisää rautaa. Tämä on niinku jälleen kerran, niin kuin jotkut sanoivat, että tämä on merkittävä muutos sinänsä, mitä tapahtuu, mutta itse rupean pohtimaan, että onko tämä nyt oikeasti sitten, että lopun alku tietyllä tavalla, mitä Venäjällä on. En tiedä, että sen sotilaita, onko sillä enää tarpeeksi, että se joutuu pohjoiskorealaisiin sotilaisiin turvautumaan. Viime vuonna se, no, turvautuu pohjoiskorealaisiin ammuksiin ja tykistöön. Aletaanko kohta nähdä pohjoiskorealaisia tankkeja ja muita vastaavia siellä Ukrainan rintamalla? Ja miten Etelä-Korea vastaa siihen? Niin kuin mä epäilen, että rautaa lähtee Etelä-Korealtakin sitten Ukrainalle, että hei, tässä käytä ja kerro meille, miten tämä toimii ja minkälaisia strategioita ja taktiikoita käytät tällä. Meitäkin kiinnostaa tämä kovasti sinänsä. Eli tämä luultavasti on nyt tapahtumasta sinänsä, että Koreat käy nyt sijaissotaa siellä Ukrainassa sinänsä. Katsotaan, että kuinka paljon rautaa ja miehiä kummatkin lähettää tässä vaiheessa ja kauan se kestää sinänsä. Mä itse mietin, jos Ukrainassa ja pohjoiskorealaiset sotilaat niin kuin, no, pääsee hengestään sinänsä, että kauan se Pohjois-Korea voi tehdä tätä sinänsä. Mä ainakin odottaisin nyt talven yli, että katsotaan paljon niitä kaatuu siellä sinänsä. Nyt on kai sillä jotain päälle 10 000 sinänsä. Katsotaan paljon on talven jälkeen sinänsä. Vai lähettääkö se lisää joukkoja, vaikka no 100 000 sinänsä. Se olisi aika paljon, mutta kuinka paljon niitä sitten tulee takaisin? Jos niitä nyt tulee takaisin, ja emme nyt tiedä, onko Pohjois-Koreassa minkälainen haavoittuneiden ja vammautuneiden sotilaiden hoitojärjestelmä. Vähän epäilee, että on vähän karmumpi malli. Mutta katsotaan nyt, miten menee. Ainakin Pohjois-Korea on tässä vaiheessa osa näitä sotilaita laittanut. Emme tiedä, onko se sellaista tykiruokaa ihan kirjaimellisesti, jota se ei tarvitse. Että se säästää ne hyvät joukot itselleen sinänsä. Mutta voihan siellä olla hyviä joukkoja, jotka opettelee, jotka on turvassa ja kattelee, että millä tavalla tämä toimii. Että no, tiedä häntä, miten tässä käy. Mutta tässä on jälleen yksi kappale tähän, lisätään tähän Ukrainan sotaan. Nyt on Koreoiden sijaissota käynnissä sinänsä. Katsotaan, mitä siitä seuraa. Tässä kaikki. Jatkoja.